No niin, ja morjotaan sitten po PVP. Ja tänään me tosiaan kuvataan joulua tos pessu. Elikkä mun pitäis avata tässä nää 30. Joo, ja mä oon tässä henkisen tukena. Elikkä meidän pitäis nyt avata nää 30 keissiä. Onks tässä, kun tässä on mun mielestä 30 keissiä. Ei muuta kuin sitten tässä on tässä avattavaa ihan helkutisti. Joo, että tosiaan mun mielestä Vanguard-keissien hinta nyt tulee nousemaan. Koska niitä ei enää saa metsämiehen hinta tulee nousemaan, niitä kannattaa ostaa. Miten, mistä vetoni eka, minkä mä saan, on ihan ripuli. Vasti 60 tällaista. Joo, nyt tulee ripulia. No niin, ne kevy sotalaiva. Ne musta tuntuu, että saa jokaista sinistä. Avataan suoraan boksista ja katsotaan mitä se on. Eli me haetaan nyt näitä harvinainen erikoisesine ja Mac 10 ja näitä kaikkea. Ei nää Mac 10 ja Neuraideri kyllä tarvitsi olla niin halpaskin. Niin 60 on arvokasta. Star Trek CZ75 auto nähty ruutu. Paljon tän arvo on? Mikä kunto se oli? Oliko se vittu kenttä nostettu? Ei siitä ole paskan vertaakaan. Mitä? Paljonko sä avaat tän keski? Jotain 30, nää on niitä avaimia mitä mä joskus ostin. Noniin, Star Trek Famas D-Chin jäi viereen. Hienoa. Ei se oo edes kovin arvokas. Ei ookaan, se olisi ollut pinkki. Nyt avataan kolmas keissi. Ilta toimii. Joo joo, kohta. No, tuli jotain ripulia. Avataan sitä lisää. Ostava Maano Nikola. Oletko sinä Maano? Olen. Älä anna tätä vaan paskaa. Tuu paska, Jaakko. Ei jumalauta mikä jätkä. Avaa säiliö. Käytä avainta. Tuo mä en tiedä, musta tuntuu, että mä saan tätä vaan paskaa. No niin, tuli jo se arvattuu. Täällä tulee tätä ripulia. Älä ei, älkää ikinä avaa bokserita. Te aina joka avaruus jäätti häviölle. 99,99% mahdollisuutta suudella aina jää häviölle. Yleensä jos tulee puukko, sit se on rupupuukko ja silti jää häviölle. Niin. Se on aina niinku mullakin joku Nike piirte, vaan vittu 100 €. Ja mä avaan ne bokseja varmaan 2 tunnin. Käytä avainta. Mä edes muuten tiedä, että onko mulla tarpeeksi bokseja. Hei, muuten mulla ei ole tarpeeksi boksejakaan tähän availuun. Joo, no mä kuvaan sit lisää availua jossain vaiheessa. Kokeilla tälleen. A4 elitisti. Siis mitä bokseja sun puuttuu? Mulla puuttuu Chroma 2. Mä sit käyn nyt sulla paskalla ja kusella ja suihkussa sit jatkaa tätä, kun mä ostan lisää bokseja. Kirjoitaks käytä avainta? Vittu! Täältä ei oo mitään muuta kuin paskaa, mulla menee motiavatointa saatana paskoja. Täältä ei nussiaa. Vittu nyt tuli jotain hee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 . Katkaistuhan oliko orgasmi. Desert Eagle Bronze Deco varmaan vittu 200 €. Kuulitko? Avaa säiliö. No niin, rahat hukkaan on mennyt. Pääsee istumaan 12 tuntia autossa niin kuin suuntaina. Minä. Laitetaan tuosta sopimukset laatikon. Nyt alkoi näin niitä nipulomaan. Toletaan tuosta veteleen näitä auki. Desert Eagle Bronze Deco. Käytä lussintaa. Kirjo 2 on kyllä maailman paskimpia bokseja, mitä mä oon ikinä avannut. Mun mielestä ne on hyviä. No niin, ei tästä saa ikinä mitään hyvää. Jos niistä tulee se puukko, niin se on hyvä. Niin, mutta luuleeks, että se tulee vittu puukkoa. Se on kuitenkin vittu kutsnaipri, vittu safarimies. Käytä avainta. No niin. Rahet meni. Famas D-Chinni. Saan mä sentään jonkun pinkin. Yksi pinkki. En ole silti jäänyt yhtään muuta. Monesta kuin keisistä. En mä muista. Tää oli aika monta noja varmaan. Nyt mä sain 5-7 appelsiinin kuori. Kokeillaan nyt ne vaan tosta yksi. Käy avoin.
Ai muu sieltä bokseissa keräsi. Kaksi pinkkiä peräkkäin. Ja nyt tuli sininen jälleen kerran. Sehän ei oo mitään uutta tepon kuurilla. No niin, Mac 7 lämpö. Oi jumala, mulla on nää kolme boksia, niin Manu. No? Mulla on kolme boksia nää jäljellä. Montako sä oot avannut? Aika vittuna. Ei oo tullut mitään. No, kaksi pinkkiä, ei muuta. Ja koko ajan vaan sinistä. Mitä pinkkiä ne on? Famas D-Ginni ja A-Faisemen appelsinin kuori. Nyt tuli violetti. Vinkki vinkki, antaa se treidu. Joo joo, mut nyt loppuun näytetään, niin mitkä nää boksit? Joo. Tietysti pari trade-up-pismä, josta lisää bokseja. Mitä kuntuina on jotain harjikuin paskoja. Sopimukset vaihtoehto. No niin, täällä on jotain vaihtosopimus. Mutta kun niitä boksejakin on näin perkeleesti. Manu, sä oot ihan hirveen kirjoilemaan. Voi antaa sulle muutaman kirjoa. Manu, kuulko, sä oot ihan hirveen kirjoilemaan. Kaksi. Lähetetään vaan jotain tohon noin. Mulla oli jotain 5. Jatkaa. Lähetä sopimus. Haluatko 5 kirjoa? Mestari suojeli ja kakkonen. Mitä? Haluatko mun 5 kirjoa laatikko? Kirjo kakkosta. Hyi vittu, mä sain taas tän ripulin. Mä en aina halua tota paskaa 4-500 ihme ripuli, josta ei saa vittu rahaa kuin senttiä. Arra, mikä olisi kiva saada trade-upista. No. Clock fade. Eikä, se on turha. Trade-up maksaa enemmän kuin se clock fade. Maksaako? Maksaa. Paljon maksaa trade-upi? 500. Max 7 lämpö. Oho. Ei vitus maksa 500. Maksaa. Onko se niin kuin? Eikö näin? Onko tämä CS? No niin, eli joo, tästä nyt tuli tällaista kakkaa, mitä tähän nyt tuli. Katsotaan, Assault Collection. Häviölle jäin, joo, eli tähän jatkaa case openingin sitten jälkeenpäin, mutta se olisi siihen asti. Joo. So moi.